terve! NHL 11 osa 2. Ja mikä tämä on? Oi. Oi. Takaisin. Niin. Ok. Pelaa nyt. Ei tehdä samoja joukkueita kuin viimeksi. Mä otan ainakin lukkoon ennen. Peligans. Ei tämä voi olla niin. Ei olla muutakaan vaihtoehtoa muuta kuin se lukko. Niin vastustajajoukkueeksi olen miettinyt Sharksia. Noniin. Ei tässä ollutkaan Sharks. Entä tässä? Ei tässäkään, ei ainakaan täällä. Entä tässä? Noniin. Hei muuten Flyers. Joo, Flyers vastaan lukko. Tehdään vaikka näin. Ja mä oon tietysti valkoinen ja siirrytään heti peliin. No. Ole sinä kuule hiljaa. Ja 0 maali ollaan tehty. Yes. Ei. Ja mä sain sen. Ei. Mä sain sen toisella ukolla, joka on... Ei, antakas tänne, mä menetin mun ukon jossain tuolla se juna. Mä sain uuden paremman ukon, joka ei leiju tuolla. Oi, melkein. Antakaa tänne se. Oi! Oisit lyönyt vähän kovempaa, oisit voinut tehdäkin maali. Tää on siis Hartwall-areenalla. Ei! Mä sain sen takaisin niin samalla äijällä, mutta nytten joku Timonen siippasi sen uudestaan takaisin meille. Oho. Lää kuulla se Timoselta, koitakaan ottaa. Ui. Oho, toi oli se Timone. Ja niin noitten puolella on niinkun Timonen. Ei kun noitten puolella on niinkun Timone. Ja meidän puolella on niinkun Timonen. Ei kokki niin vähän hauskaa.
sen nytten. No sainhan se. Ei. Jee, toisen on 5/5 syöttö. Ei, miten sä pystyt saada sen kiinni? Oisit ollut eri kohdassa vähän sen. Melkein sain maalin. Mitä? No niin, ota se. Mitä? Mun puolella on jotain ulkomaalaisia. Ja onko Pove mukaan joku sukunimi? Älä anna sille. Älkää koittako mitään kikkailla siinä. Nurmi! 2 kilon siikaa. Ei. Antakaa se tänne. Tänne. Syötä. Ei shit. Mitä te teette? No, rantotti sen kiinni. Meidän puolinen maalivahti on joku ranta, en tiedä. Kaivosaari aloittaa tuonne jonkin niin tyhmän kanssa. Oi, tää ranta on niin best of the rest maalivahti. Oh yeah, pelaajan tilastot, joo. Keräinen ja joku. Nonni, antakaa, älä yritäkään Seppo-pojalta ottaa sitä. Oi! Timone sai sen ja Leino. Miten noitten puolella on nyt Timonen? Kun se oli äsken Timone ja meidän puolella oli Timonen. Ja meidän puolelta on kadonnut Timonen. Timonen on kyllä aika hyvä pelaamaan. Harttaalla. Sekin on joku sukunimi. Oi! Saanko maalin? Ok. Joo, kumpikaan ei saanut yhtään maalia. Lopetetaan tämä video tähän. Terve.